Hello, hello. Nyt mun pitää keksiä vielä, että miten mä saan Matiaksen täältä linjoille. Ehkä mä etin sen, no niin, tosta. Yes, nyt odotellaan vaan, että Matias tulee linjoille, niin voidaan aloittaa. Otan mun muistiinpanot täältä sille välin esiin. No niin. No niin. Hei, mun piti pistää kuulokkeet, mutta kuuluuko tää ihan hyvin ilman näitä kuulokkeita? Joo, kuuluu. Kuuluuko sinne? Joo, tosi hyvin kuuluu. Mä tarvikkaan kuulokkeita. Hei, aloitellaan. Kiitos, kun pääsit tähän liveen, Matias. Kertoisitko sä vähän itsestäsi, että kuka on Matias? Joo, eli mä oon tosiaan Matias ja 24-vuotias nyt helmikuussa oli synttärit ja työskentelen yrittäjänä tällä hetkellä, on ollut kohta vuoden niin kuin kokoaikaisena yrittäjänä niin kuin markkinointi- ja myynnin alalla. Että, olin aikaisemmin niin kuin myyntitalossa töissä ihan niin kuin palkkatöissä ja nyt viime kesänä hyppäsin sitten niin kuin täysaikaiseksi yrittäjäksi ja tässä ollaan menty ja sitten niin kuin osa-aikaisena yrittäjänä on ollut niin kuin 2020 alusta alkaen, että tein silloin niin kuin palkkatöitä ja sitten osa-aikaisen markkinointiyrittäjän hommia samaan aikaan. Vitsi, sä oot nuori, koska mä ostin mun ensimmäisen sijoitusasunto, niin kun mä olin 27. Okay. Eli se on aika hyvin omistaa jo 20 ikäisenä. Kerro mulle vähän, että miksi aloit kiinnostua ylipäätään asuntosijoittamisesta? No, varmaan lähti siinä niin kuin heti 18-vuotiaana, kun tuli niin kuin tavallaan se ajatus, että haluaa niin kuin omistaa sen oman asunnon ja ettei halua niin kuin maksaa sit vuokraa niin kuin turhaan muille ja kierrättää niin kuin sitä kautta sit sitä omaa omaisuutta. Niin siitä tavallaan se lähti se innostus siihen, että haluaa sit myös ehkä sit jossain vaiheessa niin kuin omistaa sijoitusasuntoita oikeastaan niin kuin sitä kautta, että niin kuin kuulin siitä tavallaan veroedusta, että kun asuu 2 vuotta siinä ekassa asunnossa, niin sitten sen jälkeen niin kuin ei tarvitse maksaa sitä myyntivoittoveroa, niin siitä se sitten lähti. Sitten mä lähdin kyselemään, olisinko mä ollut 19-vuotiaana, niin kuin just lainaa siihen ensimmäiseen asuntoon, tietenkin sieltä pankista tavallaan, missä oli ollut sitten koko sen, tai niin kuin ollut aina asiakkaana ja perhe oli ollut siellä, sitten sieltä tuli tietenkin että hylkyä ja kaikkea, että ei nyt niin kuin, tavallaan vähän naurettiin ulos, että ei nyt tämän ikäisenä, että onko sulla mitään niin kuin vakuuksia tai muuta ja näin poispäin. Sitten mä vähän niin kuin kyselin sieltä, että mitä pitää niin kuin sitten tehdä, että saa sen laina, että tarviiko niin kuin enemmän sitä omaa rahaa vai paremmat tulot ja sitten mä olin silleen, että sekä että, ja sitten alettiin säästää sitä omaa rahoitusosuutta ja otettiin tavallaan toinen työ siihen rinnalle, että saatiin kasvatettua niitä tuloja ja sitten menin niin kuin myyntialalle töihin ja sitten tulot lähti siitäkin kasvaa ja sitten mä oikeastaan menin vaan niin kuin jokaiseen mahdolliseen pankkiin, minkä mä tiesin ja sitten löytyi yksi sellainen hyvä, missä tavallaan otettiin tosissaan se niin kuin ajatus siitä asunnosta ja puhuttiin garantian takauksesta ja sitä kautta sitten pääsin tavallaan sitten siihen asuntoon kiinni ja siitä se niin kuin matka sitten lähti. Tuo on aika hyvä, että miten sä keksit noin nuorena lähteä noin moneen pankkiin, koska yleensä, siis vielä jopa vanhempanakin, niin yleensä se, että jos yksi tai kaksi pankkia sanoo ei, niin ajatellaan, että okei, no tää on nyt sitten, että nyt ei enää. Että miten sä keksit tavallaan noin nuorena, että jos sä et lannistunut, että sä lähdet sitten kuitenkin kyselemään muualtakin, koska monille tulee just se, että okei, no jos se yksi pankki myönnä, niin ei varmaan kukaan muukaan pankki myönnä. Niin, ehkä se oli se, että alkoi niin kuin ärsyttää se tavallaan se pankin asenne silleen, että ehkä niin kuin, oliko se sitten se iän takia tai minkä takia niin kuin, tavallaan sit otettu niin kuin tosissaan sitä, vaikka oli niin kuin itse tosissaan mukana siinä ja sitten sai ehkä semmoista niin kuin energiaa tavallaan lähteä sitten sinne niin kuin muihinkin pankkeihin kyselemään, koska alkoi niin kuin ärsyttää sen kyseisen pankin toiminta siinä ja sitten myös niin kuin tavallaan sen pankkihenkilön asenne tavallaan silleen siihen niin kuin sitä mun asiaa kohtaan. Ja mä itse asiassa huomasin, että sä olit pistänyt mulle ensimmäisen viestin Instassa vuonna 2021. Eli sä oot kuitenkin seurannut mua jo ihan hyvän aikaa. Ja joo, varmaan just joskus silloin 2020 tai 2021 aloin seuraa just näiden
kun kuuntelin näitä eri podcasteja, olit ollut jossain vieraana. Tai en mä muista, oliko sulla, ei varmaan silloin ollut sitä omaa podcastia, mutta niin kuin sitä kautta varmaan on tullut sitten, tai niin kuin on alkanut sitten seuraa myös sua. Ja sä kirjoitit siinä viestissä, että sä olit just ostanut ensimmäisen sijoitusasunnon. Niin kerroks sä vähän siitä, että miten se meni? Joo, se oli, ostettiin sitten niinku kaverin kanssa puoliksi sen jälkeen, kun mä olin ostanut sen ensimmäisen oman asunnon, missä asuin. Tai niinku, mihin sitten muutin, niin sitten sit samasta taloyhtiöstä oli itse asiassa sit vielä niinku myymättä muutamia. Et mä katsoin siihen aikaan, että se oli ihan ok hinta. Toki nyt jos sitä katsoo, niin ei ehkä ollut niin hyvä ostaa se, että sillä ei ehkä osannut niin tajunnut sitä markkinahintaa ja näin poispäin. Et silloin suoraan sieltä rakennuttajalta sit ostettiin se puoliksi se asunto. Et tarkoituksen siinä oli tavallaan semmoinen, kun siihen aikaan vielä oli nollakorot ja asuntomarkkina niin kuin aika ylikuumentunut, että niin kuin tehtäisiin semmoinen niin kuin tavallaan uudis asuntoflippi. Että pidettäisiin sitä vaikka vuosi tai että siinä olisi vuokralainen vuoden tai sitten klipattaisiin heti, että jos se menisi kaupaksi, mutta sitten tuli vähän muuttuja eikä mennyt kaupaksi, niin se on nyt niin kuin edelleen nyt vuokralla. Mutta se oli niin kuin se tarina sen ensimmäisen, että mulla on niin kuin käytännössä niin kuin 2,5 sijoitusasuntoa, kun mä omistan sen puolikkaan myös siitä. Okei, ja ennen kuin sä sitten lähit tähän mun valmennukseen, niin millaisia asioita, mikä mietitytti sua asuntosijoittamisessa, että miksi sä ylipäätään lähdit harkitsemaan jotain valmennusta, että miksi et sä suoraan lähtenyt eteenpäin ostamaan seuraavaa? Niin, siinä sitten varmaan mietityt tavallaan se, että kun oli se yritys ja sitten olin niin kuin hypännyt yrittäjäksi, että kannattaako sitä lähteä niin kuin ostaa henkilökohtaiselta puolelta vai sit suoraan yrityksen nimiin. Tai niin kuin tavallaan se pakka oli vähän levällään siinä, että ei oikein sit tiennyt, että mitä tulee sit seuraavaksi, mitä kannattaisi tehdä. Niin sen takia, että halusin tavallaan vähän potkua siinä, että pääsis eteenpäin, saisi vähän semmoista niin kuin suuntaa siihen ja sit sitä omia tavoitteita myös mietittyä siitä, että miten pääsee sit edistää sitä, että saa jossain vaiheessa sen niin kuin lumipallon tavallaan pyörimään, että että lainat lyhenee itsestään ja näin poispäin. Siitähän ehti kuluun 3 vuotta siitä sun ostamisesta about, ennen kuin sitten sä hyppäsit mukaan tähän valmennukseen. Tai 2 vuotta. Joo, kyllä. Joo, ja mä muistan, kun sä pohdit tätä, että lähdetkö sä mukaan tähän valmennukseen, niin sä mietit tosi paljon sitä hintaa, että koska se on kuitenkin iso investointi, niin mikä sai sut niinku päätyyn tämän ison investoinnin puolesta sitten? No ensinnäkin siinä oli just se, että mä halusin niinku oppia, että noista uudiskohteista oli jonkun verran tietoa, että kun niitä oli tutkinut aika paljon, mutta sitten ehkä niistä niinku talon yhtiöistä halusin tietää lisää ja just niistä remonteista, että uskaltaa sitten jossain vaiheessa lähteä ostamaan myös semmoista ehkä jotain remppakohdetta tai sitten semmoista niinku kohdetta, mihin on tulossa joskus remontteja, ettei ole niinku uudiskohde, että semmoista vanhempaa. Ja sitten myös se, että sai, tai niinku ehkä sekin, että saa niinku semmoista tukea, että löytää myös semmoisia samanhenkisiä ihmisiä, sitten myös niiden verkostojen takia, että on sitten ympärillä semmoisia samanhenkisiä ihmisiä, jotka niinku tekee sitä samaa juttua, ettei tavallaan ole siinä yksin, kun tuntuu, että ainakaan kovin moni niinku kavereista tai niinku lähipiiristä ei ole niin kuin asuntosijoittamisesta kiinnostunut tai tiedä siitä oikein mitään, niin sekin oli sitten yksi syy siihen. Okei. Mietityttikö sinua joku muu kuin se hinta siihen, vai oliko se hinta ainoa se, mitä sä mietit, kun sä hyppäsit siihen valmennukseen mukaan? Niin kyllä mä sitä hintaa mietin ja sit myös sitä, että tavallaan että saaksit sitä niin kuin kaikkea tietoa ja että ehtiikö se oppia siinä ajassa ja niin kuin totta kai siinä on niin kuin kaikki erilaisia ajatuksia niin kuin tavallaan, ja niin kuin, että miten mä itse opin siinä, että kun itse en niin kuin sillei tykkää, tai niin kuin koulussa kauheasti niin kuin opi asioita, että enemmän olen tykkänyt just opiskella kaikki sille itsenäisesti ja niin kuin esimerkiksi jostain YouTubesta tai muuta, niin, mutta se oli tosi hyvä, että siinä valmennuksessa oli just ne niin kuin videot, että se auttoi niin kuin keskittyä siihen, että sai ne kaikki asiat sille itselle talteen sitten sieltä. Okei.
Sä vähän tuossa sanoitkin, että mitä sä lähit hakemaan sitä valmennuksesta, että niin kuin enemmänkin just tietoa siihen taloyhtiöiden arvioimiseen ja verkostoa, itsevarmuutta, ylipäätään potkua perseelle. Itse asiassa moni on sanonut, että on lähtenyt hakemaan niin kuin potkua perseelle. Joo. Joo, sekin oli just se, että tavallaan, että oikeasti sit pääsee edistämään niitä omia tavoitteita ja miettimään niitä silleen kunnolla. Että sit jos mä tiedän, että jos mä en ole siihen lähtenyt, niin sit se olisi, koska on muutenkin aika kiireistä elämässä, niin sit se olisi varmaan jäänyt sinne tavallaan taustalle se, että miten sitten lähtee edistämään sitä. Ja sitten se ei olisi ehkä ollut siinä niin konkreettisena koko ajan nenä edessä. Ja sitten myös oli se tavallaan ajatuksena, sit kun kerran nyt tavallaan käytän kurssin tässä alkuvaiheessa ennen kuin ehtii tekemään mitään katastrofaalisia virheitä, niin ehkä se on sitten hyvä tulevaisuutta varten, että osaa sitten välttää myös ne sudenkuopat siellä tulevaisuudessa, että kun on kaiken tämän tiedon saanut tässä alkuvaiheessa käyty läpi. Aika hyvä. Ja meillähän se ensimmäinen viikko on pyhitetty tosiaan tavoitteille. Ja sä asetit tavoitteeksi. Kerro sä, miten sä asetit tavoitteeksi? Niin, puhutaanko niin kuin tämän vuoden Joo. tavoitteesta vai joo, niin Hän on molemmat vaikka. joo, Niin kuin. no mä asetin niin kuin, että saisi ostettua niin kuin itselle niin kuin henkilökohtaisesti yhden asunnon, eli tarkoituksena olisi se, että sit kun nyt tässä nykyisessä Visma-asun tulee se 2 vuotta täyteen, niin sitten pääsee muuttaa siihen seuraavaan ja sitten jätettyä tämän vuokralle, pääsee tavallaan edistää sitä ihan alkuperäistä niin kuin tavallaan strategiaa, mikä oli silloin heti 18-vuotiaana mielessä. Ja sitten se toinen tavoite oli se, että saa niin kuin sit yritykselle, niin kuin omalle yritykselle ostettua sitten ensimmäisen sijoitusasunnon myös siinä samalla. Ja millainen aikajänne sulla oli näille tavoitteille? No mulla oli silleen niin kuin lokakuun loppuun mennessä se oma, niin kuin se henkkohtpuolen asunto ja sitten oliko se vuoden loppuun mennessä nyt se, sit se toinen se firman asunto. Joo, taisi olla vuoden loppuun. Joo. No mut, mitä sitten tapahtui? Niin sit kävi vähän, tuli tavallaan, no, en mä tiedä tuliko mutkia matkaa, mutta sit saatiinkin tuossa helmikuun aikana ja se koko tavoite täyteen, eli sai ne kummatkin asunnot ostettua. Et siinä tuli sattumuksien kautta sitten, että tuli hyviä diilejä eteen, mihin kannatti tarttua, niin sai sitten jo hoidettua sen alta pois tältä vuodelta sitten sen tavoitteen. Siinä ei kauaa nokka tuhissu, kun oli tämän vuoden tavoitteet jo saavutettu. Kyllä, kyllä. No, kertoisitko sä sitten vähän näistä sun asunnoista, että aloitetaan vaikka sitä ensimmäistä, minkä sä ostit, että mistä löysit ja minkä tyyppinen ja niin poispäin. Joo, eli se oli niin kuin ihan täältä alueelta, missä mä nytkin asun, silleen tuttu alue, mitä nyt on tullut seurattua tässä joku ehkä 3-4 vuotta niin kuin tämän alueen hintakehitystä ja asuntojen arvoa, niin se löytyi aika lailla sattumalta, että siellä oli vaan Facebookissa jotain semmoista myydään sijoitusasuntoja ryhmää tai tällaista, ja sitten sieltä aika häntä päästä, ihan sieltä, kun oli siellä ollut sitä joku ehkä 20 minuuttia, niin löytyi semmoinen niin kuin just tältä alueelta asunto, ja oli tuttu se taloyhtiökin, että olin joskus aikaisemmin, se oli itse asiassa sama taloyhtiö, missä mä halusin silloin ostaa sen mun ensiasunnon silloin, kun tuli se hylky sieltä pankista, niin oli tavallaan sekin taloyhtiö tuttu, ja olin tilannut sähköpostiin ne RS-hinnatkin joskus silloin 2020, kun se valmistui se talon yhtiö, oli se tuttu se hintataso, niin pääsin siitä neuvottelemaan hyvää diiliä sen nykyisen omistajan kanssa, että se oli sinänsä motivoitunut myyjä, että just koronnousut oli vaikuttanut siihen, että ei pystynytkään sit pitää sitä asuntoa, siellä oli hyvät vuokralaiset jo valmiina, niin, ja sitten siinä oli se taloyhtiö niin kuin lunastanut sen tontinkin sit siinä välissä, niin sain siitä ihan hyvän diilin neuvoteltua. Sanoi, että se oli noin 20 000 euroa alle markkinahinnan. Niin mistä sä tiedät, että se oli alle 20 000 euroa alle markkinahinnan? No, on seurannut just tätä alueen hinta ja Oikotieltä on tavallaan ollut koko ajan hakuvahti, että tietää sen tavallaan pyyntihintojen tason. Ja sitten kun siihen laskee sen vielä, että tavallaan sen, että siinä on
se tontti lunastettu, kun mun kaikissa tällä alueella asun, tai noissa taloyhtiöissä ei ole tontti lunastettu, vaan on se vuokratontti. Ja sitten siihen päälle vielä se oli niin kuin huomattavasti niin kuin niitä myyntihintoja alempi, että jopa niin kuin 30 000 euroa halvempi kuin ne, mitä siellä oikotiellä pyydettiin. Ja siitä Plus se päädyin vuokra. siihen, niin sitten vielä siihen päälle se tontti, niin sitten oli silleen, että no huonommaskin tilanteesta tosta kyllä varmasti saa sen niin kuin 20 000 euroa enemmän Joo. kuin mitä siitä maksettiin. Mitäs sitten se toinen? No joo, sitten se toinen sille yritykselle, niin sekin se tuli itse asiassa sitten tämän valmennuksen kautta, että pääsin semmoiselle niin kuin postituslistalle tai sähköpostilistalle, niin kuin tavallaan semmoiseen sisäpiirilistaan, mihin tulee semmoiselta isommalta asuntosijoittajalta sitten kohteita aina välillä myyntiin, ja sitten sieltä bongasin yhden hyvän kohteen Jyväskylän keskustasta, niin sitten aloin tekemään sieltä tutkimusta siitä Jyväskylän keskustan hintatasosta, ja sieltä katsoin uudiskohteet niin kuin 2018 vuoden jälkeen valmistuneita kohteita, aloin sieltä sorttaa, ja sitten se vaikutti siltä, että sekin on kyllä tosi hyvä diili ja silleen reilusti alle markkinahinnan, niin päätin sitten tarttua siihen, koska siinä oli just se, että mullakin sillä aika tuore yritys, millä ei välttämättä kauhean hyvää lainaa saa pankista neuvoteltu, niin siinä oli ihan hyvä marginaali ja kaikki siinä taloyhtiölainassa, niin tuntuu, että se on se ehkä se järkevin tapa aloittaa se yrityksen kautta sijoittaminen sitten sen taloyhtiölainan kautta, että saa vähän pidemmän maksua ja ihan hyvät ehdot sinne kuitenkin nyt tässä nykyisessä korkotasossa. Sanoisit sä, että tämä, auttaako tämä valmennus sua jotenkin näiden kahden asunnon niin kuin arvioimisessa tai taloyhtiön arvioimisessa, vaikka ne oli niin kuin uudiskohteita, että ei remontteja ollut tulossa? Joo, kyllä siinä niin kun, kun käytiin läpi niitä just sijainteja, niin se auttaa aika paljon se, että pystyy vähän sitten katsoa, että mitä niin kun on tulossa näille alueille ja vähän niitä käymään niitä suunnitelmia läpi. Et se on tosi, tosi hyvä, mitä tuossa käydään läpi niitä niin kun makro- ja mikrosijainteja. Et se on ehkä niissä uudiskohteissa sit se tärkein että taloyhtiön luvut nyt on aika samanlaiset noissa kaikissa uudiskohteissa, että siellä ei tavallaan, että ne on aika kopioita toisistaan, että siellä ei ole sinänsä mitään kauhean ihmeellistä. Että ehkä se on just enemmän se sijainti ja sitten se hintataso, että mitä siitä pystyy sitten maksamaan. Että se on niin kuin järkevä diili. Okei. Ja nyt kun sä oot käynyt koko valmennuksen, niin mikä sun mielestä, mitä kaikkea sä oot saanut siitä? Tai mikä on ollut semmoiset parhaimmat jutut? No, tosi paljon asioita, että sille ei hankala lähteä nostamaan mitään tiettyä, että se on niin kuin se kokonaisuus tosi hyvä, mitkä niin kuin valmiudet tästä niin kuin saa sitten tähän niin kuin asuntosijoittamiseen. Että ehkä ne kuitenkin ne tärkeimmät mun mielestä oikeasti ehkä se tavoite, mitä siinä alussa käydään, että se on niin kuin kirkkaana sit mielessä koko sen ajan, koska aina tulee jotain vastoinkäymisiä, vuokralaisia lähtee tai tulee jotain muuta säätöä sitä aina, kun on semmoinen joku tilanne, että no, tai niin kuin miettii aina, että onkohan tässä hommassa edes mitään järkeä, niin sitten aina pitää se tavoitteen tavallaan kirkkaana mielessä, niin se on ehkä mun mielestä jopa se niin kuin yksi tärkeimmistä asioista. Ja totta kai sitten ne kaikki käytännön asiat, että mitkä on niin kuin isoja riskitekijöitä niin kuin talonyhtiöissä ja remonteissa ja niin kuin näin poispäin. On tosi tärkeää tietää, että sit osaa ostaa hyviä kohteita ja osaa myös sit vaikuttaa siellä hallituksessa, että miten tehdään siellä järkeviä päätöksiä tai niissä kokouksissa ja näin poispäin. Niihin remontteihin niin. Liittyen. Joo. Ja talouteen myöskin, talouteen liittyen. Hallitus päättää kuitenkin niistä talousjutuista kanssa. Siis semmoinen kysymys, että kun tämä valmennus on tämä itsevarma asuntosijoittaja, ja sehän on niinku tunne, että milloin on itsevarma asuntosijoittaja. Ja sä sanoit, että susta tuntuu nyt itsevarmalta asuntosijoittajalta tämän valmennuksen jälkeen, niin missä vaiheessa sä huomasit, että nyt sulla on se tunne, että nyt susta tuntuu, että sä oot niinku itsevarma asuntosijoittaja? No, ainakin yksi oli semmoinen, kun tässä oli tässä valmennuksessa niitä kaikki tehtäviä,
mitä tehtiin. Et sit, kun tuli semmoinen fiilis, että mä muistankin jo nämä niinku, tavallaan kaikki vastaukset jo ulkoa, kun on käynyt ne asiat niinku, niin moneen kertaan läpi, niin siinä tuli semmoinen, että ei tavallaan tarvitse lähteä kaivaa niitä vastauksia sieltä mistään materiaaleista, niin se oli yksi. Ja sitten totta kai se, että uskalti tehdä jo niinku, tämmöisiä niinku, sijoituspäätöksiä tämmöisessä markkinatilanteessa, niin sekin antoi semmoista uskoa siihen, että tuntuu semmoiselta niin kuin just itsevarmalta asuntosijoittajalta siinä tilanteessa. Et ehkä ne tulee niin kuin päällimmäisen mieleen. Monet sanoo, jotka tätä valmennusta harkitsee just sitä, että ei tavallaan, että on niin kuin lukenut tosi paljon ja tutustunut asuntosijoittamiseen etukäteen, mutta silti jokin on niin kuin semmoinen, mikä estää tavallaan vielä, että ei ihan pysty tavallaan vielä arvioimaan. Tai jotenkin on semmoinen tunne, että pelkää, että tekee jotain virheitä. Niin ehkä tavallaan sitten mäkin tässä pyrin niin kuin pääsemään eroon siitä tunteesta, että olisi tavallaan semmoinen itsevarma olotila tavallaan. Semmoinen ehkä niin kuin kysymys vielä, että mitä sä sanoisit nyt niille, jotka harkitsee tätä valmennusta ja miettii sitä hintaa, että tämä on iso investointi, että mistä mä tiedän nyt, että kannattaako tämä? Niin, se tuntuu totta kai isolta investoinnilta, mutta sitten jos tavallaan saa tästä semmoisia tietoja, että pystyy vaikka ostamaan jonkun asunnon, mikä on 20 000 euroa alle markkinahinnan ja tavallaan saa tienaa sen siinä samalla itselleen, niin sitten se niin kun hinta tuntuukin aika niin kun pieneltä. Että ja muutenkin sitten, että käydään noita kursseja läpi tuossa valmennuksessa, mitkä auttaa sitten niin kun koko loppuelämäksi siihen, että tietää ne kaikki asiat ja jos on joku epäselvyys jonkun asunnon kanssa, niin osaa sitten heti tavallaan vastata siihen ja niin kun tietää ulkoa kaikki remontit ja mitä ne maksaa ja kaikki tällaiset, niin ei se mun mielestä siihen nähden ole kauhean paha hinta. Mä näen sen semmoisena niin kuin pitkäaikaisen niin kuin sijoituksena, että jos laskee sitä, että tekee vaikka asuntosijoittamisesta seuraavat 40 vuotta, niin ei sitten sit per vuosi tule kauhean isoa hintaa sit sillä valmennuksella. Niin, ja sitten sekin vielä, että kun sen tekee siinä alussa tai suht alkuvaiheessa, että ennen kuin sulla on jo 10 huonosti ostettua asuntoa, niin siinä voi säästää aika paljon. Kyllä. Millaisia suunnitelmia sulla nyt on sitten, kun tavoitteet on täytetty tällä vuodelle, Jonni? Mitäs nyt sitten? No ei mitään suunnitelmissa on. Ne ehkä tehdään niiden vähän noiden omien yrityksen kanssa töitä, että siellä on aika paljon hommaa, että saa sitä toimintaa kehitettyä ja sitten sieltä sitten mahdollisesti kassavirtaa sitten tuleviin kohteisiin sitten ehkä ensi vuodelle. Että se on ehkä tässä päällimmäisenä. Totta kai se, että nyt on ollut muutama vuokralainen lähtenyt, että tuossa on ollut vähän vuokralaisten hankintaa ja tämmöistä, että kyllä tässä aina niin kuin hommaa riittää, että ei ikinä tule silleen tylsiä hetkiä. Niin kuin sähän sanoit, että ne molemmat asunnot oli vuokrattu, ettei pääse harjoittelemaan sitä vuokraamista, mutta se muuttui. Joo, itse asiassa kaikista asunnoista irtisanoutui vuokralainen sama tuossa maaliskuussa. Että just oli aika huono tuuri, että kaikki oli ollut 2-3 vuotta ja kaikki päätti lähteä sit siinä 2 viikon sisässä. Et siinä oli vähän kiire, että saa uudet hommattua, mutta se on nyt suurimmalta osin hoidettu. Että löytyi ihan hyvät vuokralaiset sit siihen, että sekin auttoi toi valmennus siinä, että pystyi pitää pään kylmänä, että vaikka tuli kaiken näköisiä ehdotuksia erilaisilta vuokralaisehdokkailta, että löytyisi että oikeasti se hyvä ja jaksoi sitten odottaa sitä siihen, että vaikka tuntuu, että ei sieltä tule mitään järkeviä ehdokkaita, niin sitten kuitenkin sit sieltä loppupeleissä kuitenkin aina tulee joku hyvä, kunhan siinä vaan niin kuin pitää tavallaan pään kylmänä, eikä tee niin kuin vaan ensimmäisen mahdollisen kanssa sitä sopimusta suoraan. Silloinhan ne virheet just tulee, kun tehdään ensimmäisten mahdollisten kanssa sopimukset, ja se on varsinkin aloittelevilla asuntosijoittajilla, se on tosi vaikeaa pitää se pää kylmänä, että kun sitä pelätään tosi paljon, että mitä jos se asunto ei koskaan mene vuokralle, jos on sulla se yksi asunto, että se just on tosi tärkeää, että niin kuin mitä mäkin opetan paljon siellä valmennuksessa just niin kuin jopa numeroiden avulla, että miksi sitä päätä pitää kylmänä ja miten se tavallaan kaikki asunnot menee kuitenkin vuokralle.
Menikö Joo. Niin, ja jo? niitä on unohtu sanoa vielä, että tosiaan, ja sitten tälle vuodelle mä ajattelin just tämän nykyisen asunnon, kun muutan sitten siihen seuraavaan tuossa syksymällä, niin laittaa sitten Airbnb:hen kalustettuna, että pääsee vähän kokeilemaan sitäkin puolta, että se on vähän sellaista aktiivisempaa tekemistä sitten, ja saadaan sillä ehkä sitä kassavirtaa sitten nostettua. Sulla on aikamoiset kuviot menossa jo noin nuoreksi ihmiseksi. Joo, kyllä tässä Sijoittamisen tekemistä piisaa. kohdalla. Menikö muuten se vuokraaminen nyt viimeisin niistä siis ihan jo rutiinilla nyt, kun sä oot päässyt kolmeen asuntoon vuokraan samaan aikaan? Kyllä se aika lailla menee rutiinilla, että et ei ole silleen mitään ihmeellistä. Ja ne, ehkä se on niinku tavallaan kehittynyt koko ajan se prosessi, että osaa sit ottaa sinne näyttöön vaan ne, jolle oikeasti sit pystyy vuokrata se asunnon ja sitten sieltä valitsee sen oikean ehdokkaan ja kaikki sopimukset menee digitaalisesti allekirjoitettavaksi ja kaikki tämmöiset, mitä kun miettii siihen, mitä oli silloin joskus, kun aloitti niin kuin sen ekan vuokralaisen kanssa vuokraamaan, että siinä oli kunnon säätöä kyllä se niin kuin vuokrasopimuksen tekeminen ja ihan kaikki, että nyt on kyllä se niin kuin vaan kun tekee niitä asioita ja just opiskelee, niin kyllä se niin kuin sitten tulee semmoinen rutiini siitä, että sitten se menee aika helpostikin, että sitten se ei enää ole niin ahistavaakaan ehkä se, jos vuokralainen irtisanoutuu, kun sitten on suoraan jo mielessä, että mitä toimenpiteet pitää tehdä ja saa sitten ne tehtyä. Se on, ja siihenkin auttaa aika ja asioiden opettelu. Kyllä. Tuolta niin tuli kysymys vielä sun iästä uudestaan. Joo, eli on 24-vuotias Joo. tällä hetkellä. Yes. Hei, semmoinen, että olisiko jollain, täällä on nyt paikalla aika monta ihmistä, niin olisiko jollain jotain kysyttävää Matiakselle ennen kuin päästetään Matias pois liittyen mihinkään? Vapaa. Ei ainakaan näytä olevan. Mites Matias, jos tulee jälkeenpäin sulta jotain kysyttävää, niin miten suhun saa yhteyttä? No saa täällä Instagramissa esimerkiksi saa yhteyden varmaan helpoiten, että nyt tuli joku kysymys, montako sijoituskohdetta. Mulla on no sijoitusasuntoja on 2,5 periaatteessa, että omistan yhden puoliksi. Ja sitten on tämä oma asunto, missä asun, että senkin tavallaan lasken sijoitukseksi, koska ei ole ehkä semmoinen asunto, missä haluaa koko loppuelämää asua, että enemmän niin kuin sijoitusnäkökulmasta tämäkin on ostettu, että riippuu laskentatavasta, että joko 2,5 tai 3,5. Johon näitä kysymyksiä alkoi tulla. Näetkö niitä? Joo. Käytkö vuokrauksessa perinteistä rahavakuutta? Joo, sitä 2 kuukauden vuokraa yleensä, mitä suositellaan, että on vähän pelivaraa just jos irtisanoutuu tai niin kuin tulee jotain ongelmia sen maksun kanssa tai muuta, niin siinä on vähän pelivaraa. Mä oon miettinyt myös sitä. Markus on siis digivakuuden toinen Niin, totta. perustajista, niin olisi varmaan kyse. Oli just sanomassa, että on sitä digivakuutta miettinyt, mutta en nyt vielä ehtinyt sitä ottaa käyttöön. Et varmasti nyt tässä sitten taas kun tulee näitä uusia vuokrauskeissejä, niin sit siinä pitää ottaa se, koska tosi moni kilpailija tai no isommat asuntosijoittajat tarjoaa sitä, että ei ole ja kaikki lumot ja satot ja nää, niillä on nolla vakuus, niin sitten siinä on hyvä kilpailuvaltti. Mikä yritys? No mä työskentelen markkinoinnin parissa oman yrityksen kautta ja sitten mä oon osakkaana myyntipalveluja tuottavassa yrityksessä. Joku kysyi, että mistä löytyy motivaatiota jatkaa. Niin. Tästähän me puhuttiin siellä koko valmennusporukan kanssa Niin. yhtenä. Niin, se on ehkä se iso kuva tavallaan, se kun on asettanut ne tavoitteet. Ja ehkä mäkin olen miettinyt sitä, mitä säkin olet käynyt monesti läpi, se, kenen se oli se Think a Million ajattelu. Gary Just Keller. sitä, että, niin, just sitä, että kun asettaa ne tavoitteet
alussa ja sitten lähtee niitä kohti ja sitten aina niin kuin miettii, että missä kohtaa itse on siinä niin kuin ajattelumallissa. Niin se ehkä motivoi eniten, kun on ne tavoitteet kirkkaan mielessä, että jaksaa sitten painaa, vaikka tulee niitä vastoinkäymisiä, niin sitä isoa tavoitetta kohti. Jep. Vuokralainen, kun lähtee, mitä muuta teet kuin tietysti vuokrailmoituksen? No, silloin kun se lähtee, niin tietenkin se lopputarkastus ja katson, että kaikki paikat on kunnossa. Ja sitten ennen sitä vuokrausta, niin asunnon se alkutarkastus ja kuvaus ja kaikki tällaiset perusprosessit, mitä siinä on mukana. Ja sitten tietenkin siitä kohteesta riippuen, että muutamasta kohteesta mulla on niin kuin hyvät kuvat, mutta sitten jos ei ole, niin sitten pitää ottaa hyvät kuvat ja tehdä sitten se ilmoitus, että ei siinä kauheasti silleen muuta sitten ole. Okei. Jos ei ole muita kysymyksiä, niin me päästään sut, Matias, menemään. Kiitos paljon ja kaikille hyvää tiistai-iltapäivää sinne Suomeen. Joo. Joku kysyy, että mistä löytyy kurssit, eli tämä valmennus voi ottaa muuhun suoraan yhteyttä Instagramissa. Joo. Valmennus. Mut hyvä. Hyvä. Ei kiitos, mitään, Matias. Kiitoksia. Yes, moi. Moikka. Moi.